Jos asioita halutaan muuttaa, se tarkoittaa sitä, että jonkun pitää alkaa tehdä asioita toisin. Nimenomaan tehdä. Pelkkä puhe ei riitä. Meillä Vahteramäessä asioita on tehty toisin, mutta yksin me ei pystytä siihen vauhtiin, mitä maailma tarvitsisi. Mä olen Mikko Välttilä, maanviljelijä, Express-ruokakauppias ja toisinajattelija. Mä haluan uskoa siihen, että suomalaista ruoantuotantoa voi muuttaa sisältäpäin. Muuttaa sellaiseksi, että ruokapöydässä ei tarvitse hävetä. Lähde sinäkin mukaan kanssamme tekemään ja nimenomaan tekemään asioita. Omistamaan maatilaa, tuottamaan hyvää ruokaa. Niin, että jonain päivänä katsotaan ja sanotaan, että nuo sen aloittivat.